Oikein hyvää päivää. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa puhutaan Finland Gravelista, niin kuin lippiksestäkin näkyy. Ja mä lupasin tämän kisaraportin tästäkin tapahtumasta, vaikka se ei mennyt ihan putkeen mun osalta, mutta käydään kuitenkin kisaa läpi. Nyt kisasta on tosiaan pikkusen reilu viikko, semmoinen 10. päivää. Ja palauduttu on siitä ja tästä S-maantiestä. Haluan tähän alkuun vielä kiittää kaikkia palautteista, mitä tuli tuohon S-maantievideoon ja muihinkin videoihin tullut paljon ja mulla on tullut yksityisviestiä ja muuta, niin kiitokset palautteesta. Yritän ottaa kaikkea huomioon ja tehdä entistä parempaa sisältöä tänne YouTubeen. Ja myöskin kiitokset kaikille kanavan tilanneille, niitä alkaa olla jo kohta 500 kappaletta tilaajia, niin pakko niinku arvostaa, että on niinkin monta ihmistä, jotka on jaksanut tilata, että en olisi välttämättä uskonut tälleen kliseisesti sanottuna, että näin tulee tapahtumaan. Mutta itse asiassa tapahtumaan, niin Finland Gravel tosiaan Valtteri Bottaksen, ehkä Suomen vaikutusvaltaisimman miehen jollain asteikolla, niin ainakin tunnetuimman niin tapahtuma, hänen puolisonsa Tiffanyn järjestämä tapahtuma osittain. Ja tosiaan Lahdessa tuossa satamassa oli tämä tapahtumapaikka tuossa kesäkuun puolen välin tienoilla. Olin silleen itse niin ajatellut, että tämä voisi olla ihan hyvä kisa mulle. En kerännyt käymään läpi ennen kisaa. Tosiaan se Midnight-reitti, missä olin ilmoittautuneena, missä ammattilaiset oli, ja muutkin tälleen, ketkä nyt enemmän tai vähemmän ammattimaisesti hommia tekee, niin tämä 177 kilsaa oli reitti, ja olisiko ollut nousua noin 2,5 tonnia. Tähän tulee speksit nyt näytöllä, niin näette suurin piirtein. Mutta joo, tiesin, että gravel-kisat menee näin, että alusta lähdetään kovaa, ja olin siihen valmistautunut sillä, että olin tankannut hyvin hiilaria ja nestettä edellisinä päivinä. Ja mulla oli strategia se, että mulla on pullossa yhdessä pullossa tämmönen aika tiukka geeli, mistä oli noin 500 grammaa hiilihydraattia, sitten oli muutama ekstra geeli, missä oli vähän elektrolyyttejä ja muuta sitten. Ja nestettä mulla oli semmonen 4 litraa mukana. Mä uskon, että se olisi ihan hyvin riittänyt kisan ajaksi ja näin poispäin, mutta sitten kisa lähti siitä alusta ja se oli aivan full gas mulle täydellä kaasulla aika 1,5 tuntia. No, ei nyt aivan, että se on semmoista aika repivää, kun ne nousut on tosi jyrkkiä, mutta keskiteho taisi olla jotain 330 wattia ensimmäinen 1,5 tuntia. Ja en ihan kerennyt siihen kärkiryhmään, olisin varmaan pystynyt siihen, mutta vauhdin puolesta, mutta se oli aika vaikea, kun siinä oli naisia ja muuta, ketkä oli vähän hitaampia ehkä niin välissä, ja sitten vähän niin kuin levittäytyi se ryhmä siitä, mutta sitten nyt ei mitään maha, tipuin siihen kakkosryhmään. Saatiin sitten siitä hyvä porukka, niin kuin näistä kuvista näkee, että meillä oli hyvä veto päällä ja vuoroveto, kaikki teki hommia, kukaan ei fiilotellut missään selän takana. Ja sitten tuntui ihan hyvältä, ehkä niin kuin sitten ongelmana jälkeenpäin, mikä siinä oli, niin mä en ollut tuon juomarepun kanssa ajanut ikinä. En yhtäkään kertaa edes PK-lenkkiä. Ja joku tuossa Facebookissa sanoikin hyvin, että siinä saattoi olla ehkä ongelma ydin. Eli mulla siis selkä alkoi täältä niin kuin alaselän puolelta ramppaamaan aika pahasti. Ja sitten vaikeutti aika paljon siinä ajoasennossa oloa, ja kun tavallaan pitää olla tosi matalana, ja kuinka hyvin näkyy tästä kamerasta, mutta tosi matalassa asennossa koko ajan, varsinkin vetovuorossa, niin se ei sitten oikein toimi kovinkaan hyvin. Mutta sitten taas siihen surullisen kuuluisan 75 kilometriin aikana pystyy taistelemaan sen kanssa, että niin se vauhti asettui aika mukavaksi siihen kisaan, että mä olisin varmasti pystynyt sitä vauhtia jatkamaan niin kuin fysiologian puolelta siinä mielessä, että niin kuin sykkeet asettu aika hyvin ja se teho tuntui niin kuin ihan hyvin ylläpidettävältä siinä kakkosporukassa, mutta krampit sitten esti sen. Mä mietin, että olisiko toi elektrolyyttien saanti yksi syy, se voi olla. Mulla ei ehkä ollut ihan niin selkeätä, kun mulla oli loppunut noi omat juomajauheet, niin piti vähän improvisoida niitä elektrolyyttienkin kanssa.
että mistä lähteestä saadaan ne, niitä suoloja ja muuta kroppaan, niin siinä voi olla toinen syy krampeille. Mut mä sitten ajelin siitä 7.5 niin kramppien kanssa maaliin kuitenkin sen vajaa 100 kilometriä vähän kevyemmin, että loppusijoitus taisi olla joku 99 kautta pari sataa. En muista yhtään, pitääkö nämä luvut paikkansa, mutta se on 100 paikkeilla. Mitä mä katsoin tuloksia, niin ehkä sinne tavoite oli 30 joukkoon niin kuin hyvällä suorituksella. Se olisi varmasti ollut niin kuin tehtävissä että, niin kuin ilman näitä kramppeja, mutta olen kyllä ehdottomasti varmasti mukana ensi vuonna. Tapahtuma oli tosi hyvä ja oli paljon kaiken tasoisia pyöräilijöitä. Suosittelen kaikille niitä muitakin matkoja, jos te haluat tuohon pisimmälle matkalle lähteä, niin jos olet kuntoilija. Eikä välttämättä ole niin paljon aikaa reenailla ja muuta, niin ne lyhyemmätkin matkat on hienoja. Ja hyvä tapahtuma, tosi niin kuin kansainvälinen tunnelma, siitä isot peukut. Ja niin kuin, täytyy sanoa, että en mä ole noin hyvästä urheilutapahtumassa ollut ikinä. Et kaikki oli hyvin järjestetty. Toki hinta, tämä ei ole mitenkään yhteistyössä tapahtuman kanssa, hinta oli kova. Yli 200 euroa, en muista tarkalleen paljon, mut siinä mielessä niin kyllä mä niin kuin sanoisin, että elämyksistä kannattaa maksaa ja jos urheiluelämyksiä haluaa panostaa, niin siitä on yksi vaihtoehto. Hyvä tapahtuma kaikin puolin ja toivottavasti ensi vuonna haata silleen kalenteriin, että maantiepyöräily SM-kisa ja Finland Gravel ei ole samana viikonloppuna, että saataisiin varmasti enemmän sitten vielä kovemman tason pyöräilijöitä Suomestakin ja muuten niin viivalle. Mut joo, siinä on nyt pääpiirteiden kisa tähän vielä loppuun. Nyt tulee näytölle speksejä, eli no, mun osalta kisa nyt kesti sitten yli 6 tuntia, että alunperin tarkoitus oli 5 tuntiin ajaa, niin kuin kärkiä jo reippaasti alle, mutta meni miten meni, koitetaan ensi vuonna siihen 5 tuntiin. Pyörä toimi tällä kertaa hyvin. Sen setupin näytti tuossa viime tai toisessa videolla, missä Finland Gravelia käsiteltiin viimeksi. Joo, ei siinä mitään. Toivottavasti tästä videosta saitte taas jotain irti. Ja tosiaan, niin kokonaisspeksit siinä ja hiilaria se 500 grammaa, nestettä 4 litraa. Et siinä ne päätommoset speksit. Ja joo, että ei muuta. Näitä videoita tulee taas. Ja laittakaa kanava tuosta tilaukseen peukkua videolle ja me nähdään ensi kerralla. Se on moro.